komessinkallinen henkilökohtaiset viestit ja tekstarit, erilaiset puhelut. Että mun puhelin meni ihan käyttökelvottomaksi silloin aikanaan. Voitko kertoa, koet tämän niin sanottuman maan? Se olisi varmasti hyvä termi, vaikka se ei ole oikeudellinen termi. Anteeksi, mä en halua siihen kuvaan. Joo, no mä oon median edustaja. Niin... Sun ei ole välttämättä, kun nyt tultavat häiritsee toisten työtä. No, en mä häiritse, jatkakaa vaan. Kuinka kauan tämä kampanja niin sinua vastaan jatkui? Se jatkui niin kuin vuoden ja sitäkin kauemmin edelleen. Ja nämä aina sitten nousee uudestaan ja uudestaan. No, voitko kertoa hieman siihen, minkä takia, mistä se kaikki alkoi? Eli minkä takia sinä joudut tällaisen suuren vihakampanjan kohteeksi? Silloin edustamani järjestö Sosiaalidemokraattiset opiskelijat lähti sitten toteuttamaan tällaista boikottikampanjaa, eli ihan kapitalismin ja markkinatalouden hengessä otettiin yhteyttä MB-lehdessä mainostaviin yrityksiin ja kysyttiin, että haluaisitteko oikeasti siellä mainostaa. Koetko, että tämä oli kosto tuolta Ilja Janitskinin puolelta? Varmasti se voi näin ajatella. Minkä tyyppisiä viestejä haluat mukaan? Kaikenlaista kuulisi ihan huudettiin puhelimessa ja muuta. Hei anteeksi, mä en halua, että sä kuvaat mua, kiitos. Voiko tänne tulla joku järkkäri ottaa pois tämän haastattelutehtävän? Tämä häiritsee työtä. En missään nimessä. Jatkakaa Sua on vaan. pyydetty poistumaan tästä näin. Ei, se on syrjintää, että te voi yhtä mediaa poistaa tietenkään. Kyllä, nyt Hanna Huumonen voi poistaa. Ei varmasti. Oikeudella te voitte vaatia? Niin Ei semmoista voi vaatia. Jatkakaa vaan haastattelua. Minäkään mä olen keskellä nyt. Unohtuu tässä kaikki kysymykset. Tässä pientä häirintää on meidän. Ei minkäänlaista häirintää. Ei ole mitään häirintää. Haastateltava on pyytänyt, että Hän ei halua antaa haastattelua, kun tässä... No joo, en mä ole missään ollut mitenkään iholla tässä. Ihan normaalisti, niin kuin muutkin on, samalla etäisyydellä ollaan. Että olkaa nyt työtänne vaan, että pääsee sitten Hanna Huumonenkin jatkaamaan. Mistä mediasta sä olit? Reformistudiosta. Puhtainen hei. No niin, ja minkälaisissa toimissa sä yleensä toimit? Ihan tässä teen mediaa, teen live-striimiä, nyt tässä menee multistriiminä monelle alustalle, että ihan kiva, anna niin kuin lausuntoja meille. Mikäs sun tausta muuten on? Tausta mä oon yöhoitajana, hoitoalalla toimin yökkönä. Joo, ja sulla ei ole mitään poliittista taustaa esimerkiksi? Reformin edusvaaliehdokkaana olin. Reformin, aivan. Joo, kyllä. Selvä. Hanna Huumonen, onko tämä tyypillistä häirintää, mitä nyt juuri kohtaa? Joo, tämä on aika hieno esimerkki, mutta tällaista on. Vihaajat vihaa, mutta me mennään eteenpäin. Ja toivottavasti tänään sitten hovioikeus tekee fiksuja päätöksiä. Tai sitten kun tietenkin tämä koko homma on ohitse ja päästään sitten eteenpäin elämässä. Että onhan tätä jo kohta 4 vuotta tätä varjoa kannettu harteilla. Täällä on useita eri tapauksia. Mikä sinun mielestäsi näitä yhdistää? No varmasti tämä tapa, millä tavalla ihmisiä pyritään vaientamaan. Eli tällainen loukkaaminen, uhkailu ja erilaiset loukakampanjat. Pystytkö vähän avaamaan, että millä tavalla tämä kaikki vaikutti sinun henkilökohtaisesti? Millaisia seurauksia sillä oli? No niitä on enemmän tuolla oikeussalin puolella sitten puhuttu, mutta varmasti niin kuin ihan lähdetty työkyvyn heikentymisestä ja tällaisesta. Ja koko ajan kyllähän semmoinen ihmiseen vaikuttaa, että jos jatkuvasti tulee pelkkää vihaa joka tuutista ja sitten sitä ei oikein voi paeta, niin totta kai se jättää arvet, mutta onneksi näistä selvitään. Pelotellaanko tässä? Joo, kyllä. Sehän tässä on tarkoituksena. Eli se on erävoitto silloin, jos ihmiset ei jaksa taistella oikeuksiensa puolesta. Kiitos. Kiitos. Sulle sitten Anu-koivulaisuutta. Sinulta minä ajattelin. Otetaanko siellä samassa kuvassa se Anu-koivu? Joo. No niin, eli Ilja Janitskin kiistää nämä kaikki rikokset. Millä perusteella? Eli hän kiistää sillä perusteella olevansa vastaavan päätoimittajan asemassa tai julkaisun vastaavan asemassa. Hän on itse perustanut tuon juuraisen, eli hän on itse kutsunutkin päätoimittajan. Millä tavalla nyt sanoa, että hän ei ole vastuussa? Hän on sen julkaisun perustanut, mutta hän ei ole missään vaiheessa väittänyt olevansa päätoimittajan asemassa. Eli tämä on tullut ihan jostain muualta kuin häneltä itse. Kiistätte myös nuo korvauslait, mitä tässä ensimmäisessä tapauksessa, joka täällä hovioikeudessa käsiteltiin. Kyllä. No, pystyttekö vielä sanomaan hieman enemmän niin siitä hänen vastuustaan tavallaan siihen, että sinne kirjoitteli paljon ihmisiä, niin kuka oli näistä kirjoituksista sitten vastuussa? Jokainen kirjoittaja itse.
Ja Kiitos. tämäkö Janiskin kertoi heille? Kiitos. Ja, kiitos. Entä tuo päätoimittaja vastuu? Sitten varmaan syyttäjä. No niin. Haluatko Merja vaihtaa puolta? Vaihdaanko mä puolta? Tarviiko me vaihtaa puolia? tonne. Tänne. Joo, vaihdan tuosta. Voit olla tällä puolella. Katsotte, että tässä tapauksessa on suuri yhteiskunnallinen merkitys. Kyllä tällä yhteiskunnallinen merkitys niin sen takia, että tässä niin kuin käytetään vapautta väärin. Mitä tässä jutussa siis yhteiskunnallisesti teidän mukaan nyt mitataan? Tässä mitataan sitä, että mitä kaikkea mediassa sanoa sananvapauden nimissä. Kuinka paljon saa kunnia, kuinka paljon saa arvostella ihmisiä, miten saa käyttää aika paljon kysymyksiä. Pidätte hyvänä käräjäoikeuden niin kuin Käräjäoikeuden tuomio on melkein 200 sivua pitkä ja erinomaisen ja hyvin perusteltu, että analyyttisesti arvioitu kaikki kysymykset pohjatelle. Tässä on erilaisia tapauksia, erilaisten ihmisten kohtaloita. Niitä kaikkia yhdistää se, että ne on kirjoitettu samalla taustalla. MV-mediassa, MV-lehdessä tai sitten Uutiset. Kuvaili sitten Ilja Janitskin toimintaa ja vastuuta. Hän on ollut vastuussa siitä, mitä faktisesti kaikkea sitä, mitä siellä julkaistaan. Hänellä on ollut myös mahdollisuuksia poistettavaksi, mitä hän ei ole käynyt. Johan Beckman, mikä rooli hänellä on? No hän kytkeytyy hänen syyte ja kunnianloukkaus sitä koskevista on. Tässä on näitä eri tapauksia ja voiko näitä arvottaa, että onko iso? Kyllä se on sanottu käräjäoikeudessa ja se näkyy tuomiostakin, että tämä yleinen toimittajaan kohdistunut osuus on tässäkin kokonaisuudessa ihan omaa luokkaansa. Et siitä käräjäoikeus tuomiossaan arvioi, että siitä olisi sitä reilusti 2 vuotta vankeutta. Se oli niin kuin tämän rangaistuksen mittaamisen pohja. Vielä sen verran tässä syytetty, niin mikä oli hänen osuutensa tässä MV-julkaisussa syytetään? No hänen osuutensa on sellainen, että hän on vastannut tämän MV-lehden keskustelupalstan pidosta. Ja sitten meidän näkemyksen mukaan hän on toiminut myös Käsittelyssä olisi 7 ja 6 Milla Alanko Olfista. Kiitoksia. Hyvä, Joo. kiitos. Ei mitään. Louhu. Saiko sä striimin päälle menemään? Joo. Mullakaan ei ole sitä mikkiä nyt tässä, että voi olla, että vähän äänet ei välttämättä tullut huipusti. Niin säkin vedit ihan... Mä ei vielä osaa tätä, että nämä tulee... Että nämä tulee sitten tässä heti. Joo. No mutta onneksi toivotaan, että nyt jotain meni ja kuulu. Ainakin aika törkeä maalitus perhana, että yksi media pois ringistä. Ne oli hyvin yksimielisiä noin muut. Joo, kyllä on niinku röyhkeys ja ylimielisyys. Huipussa. Voisi kysyä Vain tuosta. Ylellä on oikeus. Joo. Vain Ylellä on oikeus. Mites toi teidän, kun te haluaisitte jonkun yhden median pois tästä ringistä, niin eikö toi ole teidän mielestä aikamoista syrjintää, että miksi Ylellä vain on oikeus maalitusta? Miksi Maikkarilla vain on oikeus tehdä mediaa Suomessa? Onko teillä joku kartelliasiaa? Haluaako Mainos TV kommentoida? Et mikä teidän idea oli siinä, että mä en olisi saanut tehdä mediaa tuossa Jos ei haastateltava itse halua antaa haastattelua joku tietyllä, niin hänellä on niin oikeus siitä päättää. No ei, tämmöisessä julkisesti tärkeässä tapahtumassa. Ja tehdään sitä nimenomaan vaaditte, että Niin. ei saa kuvata. Eikä tämä alun perin tämä Hanna Huumonen, vaan nimenomaan MTV3 ja Yle. Aika moista Te media... ilmeisesti voitte päättää, kuka täällä niinku Että saa. vapaa media ilmeisesti oikein. Joo.
No niin. Alpakka Media poistuu paikalta. No, enköhän mä lähetään kanssa. Kiitos kaikille, jakakaa linkkiä, niin mä käyn kanssa syömässä vähän.